euroa. Tämä lähtö ajetaan käsiohjelman mukaisena. Osallistujat ovat kerääntyneet lähtöpaikalle ja volttirinkiin. Ja 65 arvoa 4,70 € avauskohteen jälkeen. Lähtö on hyväksytty ja laukka numerolle 10 Lil Gortzliisi. Lil Gortzliisi ottaa pelätyn lähtölaukan, samoin laukkaa 7 Sarin Ilo lähtö suoralla. Johto on 1 Raama, rinnalle 5 Ruskarilla, 3-6 Adventure. Laukkaa 8 Kurtakon Hulda ensimmäiseen kaarteeseen. Näin mennään ensimmäisessä chikaanissa johtavan takana sisärtaa pitkin. Ravaa numero 3 Puksin poika, kun tullaan takasuoraa kohden. Nyt kutonen Adventure toiselle ilman vetoapua. Sarin Ilon laukka jatkuu edelleen. Hylätään 8 Kurtakon Hulda, Arto Hammar, syynä pitkä laukka. Adventure johtavan ulkopuolella 3 Puksin poika on toisessa sisällä. Sitten 5 Ruskarilla ravaa sisärtaa pitkin nyt. Kolmantena hevosena, kun puolikas mentiin aikaan 35-0, toiseen ulos edennyt 11 Mylverin Rebekka, kolmannessa ulkona 4 Tohtori, neljäs pari numerot 2 Ohran vauhti, 12 Viipuriina, viides pari 9 Kemppeli, 13 Turbo Väinö on viidennessä ulkona, kuudes sisällä 15 Marvin. Hylätään 7 Sarin Ilo, Tapio Perttunen, liiat laukat. Kuudes ulkona 14 Sarjannan, toista rataa 70 Lil Gortzliisi, sisärataa pitkin 7 numero 16 Taylor. Näin tullaan etusuoralle, pääjoukosta hiukan jääneenä tulee hylätty numero 8 Kurtakon Hulda. Ykkönen Raama johtaa, rinnalla toista rataa 6 Adventure, johtavan takana on numero 3 Puksin poika ja kilometri mennään aikaan 33,0. 11 Mylverin Rebekka toisessa ulkona, kolmas pari numerot 5 Ruskarilla ja 4 Tohtori. Tohtoria seuraa 12 Viipuriina, 4 sisällä 2 Ohran vauhti, 5 pari siellä 9 Kemppeli, 13 Turbo Väinö, kuudennessa ulkona 14 Sarjannan ja nyt ottaa laukan numero 9. Kemppeli sisäradalla. Tämän takana numero 15 Marvin kaukana kärjestä sisärataa 7. Lil Gortzliisi lähtee hyökkäykseen 3. toisella radalla pääjoukon perällä 16 Taylor. Hylätään 9 Kemppeli, Peter Lindroos, syynä pitkä laukka. Nyt kulkee vauhdikkaasti 10 Lil Gortzliisi ja parantelee asemiaan kohinalla, kun laukan ottaa numero 11 Mylverin Rebekka kärkiparin takaa. Johtopaikalla 1 Raama käyttää 3.527.5 hyökkäykseen 3. on lähtenyt 12 Viipuriina ja sitä seuraa kirissä 10 Lil Gortzliisi. Laukan ottaa 13 Turbo Väinö mentäessä viimeiseen kaarteeseen. 1 Raama johtaa 6 Adventure rinnalla. Mitan päässä tulee toista rataa 4 Tohtori nyt toisessa ulkona. 12 Viipuriina koettaa 3. sisärataa johtavaa lähimpänä numero 3 Puksin poika. Tämän takana pussissa numero 2 Ohran vauhti, mutta aivan tasatahtia kohti maalisuoraa tulevat 1 Raama ja 6 Adventure. Raama on johtanut kaiken aikaa ja Adventure prässä nyt rinnalla. 4 Tohtori tulee näiden takana. On siellä 3 ja kääntää toisesta ulkoa hyökkäykseen 3. mutta Raama pitää otetta vain niukasti. Nimittäin Adventure on sinnikäs, on tosi sinnikäs ja tulee ulkopuolella, mutta vain ulkopuolella jää 2. sillä keulasta vetää perille saakka numero 1 Raama. Viimeiset 500 metriä, 28.5. Yhdeksän minuuttia kuudennen lähdön esittelyyn.
Esim. Viidennen lähdön voittajaksi vahvistetaan numero 1 Raama. Alusta loppuun. Niin, silleen se vaan meni. No joo, kyllä. Aivan saa sanoa varmoin otteen. No oliko loppusuoralla minkälainen taistelu? Siinä kuitenkin hiilostettiin. No ei siinä sitten kuitenkaan loppusuoralla. Loppusuora oli, saa sanoa, kaikista helpointa. Että niin, muuten matkalla oli tuntuu, että meni vähän nihkiän tuntuisesti siinä keulassa, mutta niin, sitten loppua kohti parani. Tämä oli toinen startti tälle kaudelle. Kuvaile vähän, millainen starttari. No joo, kyllä tästä aivan hyvä hevonen tulee, kun tuota, niin pikkusen rauhoittuu ja alkaa ymmärtämään, mihinkä pitää voima keskittää. No mutta eikö Suomen hevosella vielä paljon aikaa? On vuosia jäljellä paljon. Paljon onnea. Kiitos. Etusuoralle saapuu viidennen lähdön voittaja Valjakko. Numerolla 1 kilpailut Raama hevosen on kasvattanut sekä omistaa että valmentaa Olli Sippola Kuortaneelta. Hannu Hietanen ohjasti voiton, oikein lämpimät onnittelut. Voittoaika, uusi tasoitusennätys 30,4. Voittaja seremonia paikalla onnittelemassa Reijo Viljakainen ja Mikael Lindback. Toinen lähdössä oli numero 6 Adventure, kolmas 4 Tohtori. 1-6-4 tulojärjestys lähdössä 5. Ja Raamaa hoitaa Leena Sippola. Sippolan raviperheeltä on tullut juoksija Suomen hevosia lukuisa määrä ja tässä on jälleen yksi sellainen, eli Raama. Raamaa ei voi kuin kehua tämän illan perusteella. 7 kilpailua, 3 voittoa on K.N. Nopsan pojalla nyt urallaan. Emän linja on kyllä varsin mielenkiintoinen, nimittäin emä oli kilpailematon, mutta sitten kun lähtee kelaamaan hiukan taaksepäin, niin sieltä löytyy kolmannen emän jälkeläisistä muun muassa 23 aikainen Etuhelu. Ja useampikin tähtijuoksija, Teila, Heri ja Vieskari, Pavei, Veiker, Etuari ja kumppanit, joten kyllä juoksijoita emälinjalta on ennenkin tullut ja sellainen näyttäisi olevan myös Raama. Lähes tähtijuoksijaksi tänään, ehkä jo ensi kerralla, 30,4 oli nyt Kuortaneen Ruunan voittoaika. Vajaat 5 minuuttia kuudennen lähdön esittelyyn. Totopelitulokset lähdöstä 5. Voittaja kerroin 3.37, sijakertoimet 1.63, 4.33 ja 1.84. Kaksari kerroin 27.84 ja lähdön vaihto 21 305 euroa. Toto 6.5. Raama oli kakkossuosikki peliprosentilla 26. Toto 6.5. arvo toisen kohteen jälkeen 13 euroa ja 40 senttiä. Välttämättä on merkitystä, mutta...